Eli ennen viimeisen IPO 3 tottelevaisuuden arvostelua lämmin kiitos ja aplodit kenttähenkilökunnalle. Aivan huikea porukka koko 2 päivää. Ei ole yhtään ruttunaamasta kasvua näkynyt kentällä, jos ei auringon pahdetta lasketa. Ja lämmin kiitos Mia ja Una sekä vielä Elina ja tämä on koira ja sitten oli vielä Kirsi ja Toivo oli eilen. Eli meillä on ollut hienot nollakoirat, jotka on myös tehneet hienot suoritukset. IPO 3 tottelevaisuudesta viimeisenä vaan ei vähäisempänä Harriet Ventomäki ohjasi Boxley Inoa. Ja jos jollekin on vielä epäselvä, niin IPO-kokeeseen saa osallistua juoksunen nattu. Se tekee jälkisuorituksen muiden mukana jälkipäivänä arvonnan osoittamassaan ryhmässä, mutta tottelevaisuuden ja purut vasta sitten, kun kaikki muut kenttäsuoritukset on tehty. Koira ohjataan hyvin, se on täsmällinen. Toivoisin siihen ajoittain suorituksen aikana hieman enemmän voimaa ja myöskin joissain osioissa, että sen tulisi olla hieman vapautuneempi. Vapaana seuraaminen, se on asennoltaan suora ja tiivis, se on hyvin keskittynyt ohjaajan koko suorituksen ajan. Sen tulisi tehdä ensimmäinen täyskäännös ja toinen oikealle käännös tiiviimmin ja sujuvammin. Ja sitten mennessä henkilöryhmään se hieman vietillisesti putoaa, sen tulisi olla siellä vielä energisempi, arvosana vielä erittäin hyvä. Istuminen tässä valmistelevassa osuudessa sen tulisi olla vapautuneempi ja sen tulisi reagoida käskyyn selvästi nopeammin. Sen jälkeen kun se istuu, sen tulee olla vielä keskittyneempi ohjaajan suuntaan, arvosana korkea hyvä. Maahanmenon luoksetulo. Jälleen tässä valmistavassa osuudessa sen tulee olla aavistus vapautuneempi ja energisempi. Sen tulee käsky saatuaan nopeammin noudattaa sitä ja mennä halukkaammin maahan. Se lähtee kyllä suorittamaan luoksetuloa vielä voimakkaasti ja nopeasti, mutta sen tulee tulla samalla voimalla loppuun asti. Se on edessä suora. Se tarvitsee ikävä kyllä toisen käskyn siirtyäkseen perusasentoon. Loppuarvosana korkea tyydyttävä. Seisominen ja luoksetulo. Jälleen valmistelevassa osuudessa sen tulee olla vapautuneempi ja voimakkaampi. Se reagoi käskyyn ensin hyvin, se ottaa vain 2 askelta käskyn saatuaan, sitten se ottaa vielä yhden jonkun ajan kuluttua, muuten se käyttäytyy varmasti. Jälleen luoksetulossa se lähtee iloisesti voimakkaasti suorittamaan sitä kuntosta, mutta sen tulee tulla loppuun asti halukkaasti ja voimakkaasti. Se on edessä suora, sen tulee siirtyä loppuperusasentoon suorempaan, arvosana hyvä. Tasapainouto, se on heittävässä rauhallinen, se menee vielä voimakkaasti esineelle, sen tulisi ottaa vielä keskittyneemmin esine suuhun ja tulla varmemmin ja voimakkaammin takaisin. Se on luovutusasennossa suora, mutta sen tulisi tässä pitää esinettä vielä varmemmin ja tiiviimmin suussaan, arvosana hyvä. Hyppynouto, se suorittaa puhtaat hyppyt molempiin suuntiin, ottaa tässä esineen nopeasti suuhunsa, mutta toivoisin tässä vielä vähän enemmän energiaa ja voimaa siihen suoritukseen, ja sen tulisi pitää luovutusasennossa esinettä vielä tiiviimmin suussaan, arvosana vielä erittäin hyvä. Estenouto, kaunis, hieno nouto, se tekee molempiin suuntiin halukkaat ja vielä voimakkaat kiireelliset, mutta sen tulisi olla vielä keskittyneempi ohjaajan edessä ja pitää aavistus rauhallisemmin ja tiiviimmin esinettä suussaan, jolloin loppuperusasennossa vielä suurempi, arvosana korkea erittäin hyvä. Eteenlähetys, se on irtautumisessaan suora, se on vielä voimakas. Se menee käskystä maahan ja on keskittynyt loppuun asti, arvosana korkea erittäin hyvä. Paikalla olla häiriönalaisena, saa pienen päänavun maahankäskyn yhteydessä. Jää hieman haistelemaan ja myös siellä suorituksen aikana se hieman haistelee. Se ei liiku mihinkään eikä pyöri siellä, mutta se tulisi olla keskittyneempi ohjaajan suuntaan. Tästä arvosana erittäin hyvä. Tänään kokonaisarvosana korkea hyvä, 87 pistettä.